nälkää. Anna, laita Viiville ruokaa. Okei. Viivi, haluatko leipää vai muroja? Leipää. Okei. Äiti, täällä on leipää! Tavarasi. Ole hyvä. Ja ole hyvä. Kiitos. Ois sunkin aika alkaa kävelemään. Niin on kyllä pääs. Äiti, soita poliisille. Selvä, soita. Onko poliisilla? On. Mikä hätänä? Meidät on ryöstetty. Olemme lähikaupan lähellä. Tulen heti paikalle. Minne suuntaan? Tuonne. Poliisi, häivy! Häivy! Miksi sinä varhasti? Mulla oli kauhea nälkä. Mitä tässä tilanteessa pitäisi tehdä? Anteeksi. Pystytkö pyytämään noin? Anteeksi, että varhasti. Tässä on leipänne. Kiitos. Vihdoin leipää, jota kukaan ei varasta muuta. No niin, Viivi, nyt sä saat syödä sun päiväleipäs. Eikö ollutkin jännittävä päivä? Joo. Joo, oli. Mutta tästä eteenpäin mä en enää ikinä yksin kauppaa. Ha ha ha.